Aikoinaan mut sai teknologiasta kiinnostumaan varmaankin se teknologian mahdollisuus ratkaista erilaisia ongelmia. Ja erilaiset keksinnöt on sitten kyllä innostanut itseänikin tälle uralle. Mun nimi on Heidi Kuusniemi. Mä oon täällä Vaasan yliopistolla Digital Economy-tutkimusalustan johtaja, jossa me keskitytään tutkimukseen ja kehitykseen digitalisaation saralla. Sen lisäksi mä oon tietotekniikan professori täällä meillä yliopistolla. Mä olin tosi yllättynyt ja niin kovin otettu, kun sain kuulla tästä Etelä-Pohjanmaan kulttuurirahaston palkinnosta. Että mä oon pitkään tehnyt töitä tieteen ja teknologian kehityksen hyväksi ja on hienoa saada tämmöinen tunnustus. Omassa tutkimuksessani mä oon myös pyrkinyt tuomaan sitten niitä ihan uusimpia tutkimustuloksia meidän hankkeista täällä yliopistolla myös koululaisille ja lapsille, eli tiedekasvatukseen. Ja se on tosi innostavaa työtä siinä mielessä, että nähdä sitten lasten innostus sitä meidänkin tutkimusta kohtaan. Työssä on parasta se keksiminen ja yhdessä keksiminen ja se, kun löytää jonkun semmoisen ratkaisun, josta heti tulee semmoinen tunne, että tällä nyt on vaikutusta. Joku hyötyy tästä ja jollakin lailla maailmasta tulee hitusen parempi paikka sen takia, että me ollaan saatu tämä tutkimustulos aikaan. Tekniikan alalle varmaan kaikista eniten innostaa se ongelmanratkaisu, mihin teknologia on avain. Eli esimerkkien näkyvämmäksi tuominen, niin se varmasti inspiroi nuoria tälle tekniikan alalle. Tiedolla johtaminen ja päätöksenteko tutkittuun tietoon perustuen, se toivottavasti nyt jatkaa tätä voittokulkuaan, että tietoa enemmän ja sitä osataan käyttää viisaasti ja vastuullisesti. Kun mietitään satelliitteja, mitä dataa ne voi meidän maapallolle tuoda, niin kaikki ne mahdollisuudet kyllä hyödynnettynä oikein ja kestävästi, niin luo kyllä mun mielestä paremman maailman meille kaikille.